Noin. Nyt on tiskikone sammutettu. Ja. Joo, eli tuntitehtävät olisi tarkoitus tehdä. Eikö mulla mitään näissä? Mulla nyt niinku... Eihän täällä ollenkaan. En mä. Mikä toi sana on? Pakko googlaa. Tai kääntää. Okei. Okay. No en mä halua niinku... No, antaa olla noin. Ja... Kun mä en halua laseja. Ei, laseja mä en laita. Mut huivin voisin kyllä laittaa. Joo. Vaikka näyttääkin vähän tyhmältä, mut... No ei missään vielä huutomerkkejä. Miksi tossa on huutomerkki, kun tuolla ei ollut mitään? No, tässä on. Joo, nyt jatketaan. Got. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
Okei, joo, nyt mä, joo. Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Joo. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. Basically Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Ai. Kumpi This aloittaa? should be easy. You're good. Now perspective. Thank you. This must be your first duel. Let's just say we got There you go. Joy and life. And all my students would expect. Voitiks mä? Not bad for a beginner. You give as Enhän good mä as edes you get. saanut tuolta elämänkuva puolet. Bruh. Huijausta. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. Ootas That's enough hetki. spectacle. Oi voi. Ei voi kun nauraa. Joo. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Nautin. Lisää Everyone will be tommosia talking about it. taisteluita It vaan. was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know,
You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Joo, ja sit heti perään Revelio. seuraava oppitunti. Mutta en oo jo tuolla alhaalla. Miten pääseekö mä tänne? No en pääse. Revelio. Noin. Kerro. Hei, miksi mä voin puhua tolla? Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. No. What are you up to now? No mut mitä mulla on nyt tehtäviä? Mä haluaisin tehdä noi tuntijutut niinku... Mikä toi on? Niinku... Pois alta. Hoi! Mites mä nyt näin on? Eihän kello oo 5:30. Ja vielä sunnuntai. Revelio. Onpas hyvää teetä. Tai mitä ikinä joikaan. Hei. Miten mä pääsen ylös? Oi itse, nyt on mä teen pikapuhelun tuon yhden kanssa ja laitan mikin mutelle. Toivottavasti menee kans mutelle, mut
Noin, ja nyt on pakko vielä tarkistaa, että on oikea mikki. Joo, pitäisi kuulua. Noin, mä ehtin kuin 15 minuuttia kuvaamaan. Joo, eli... Ai niin, joo, se oli toi seuraava oppitunti. Ei, en mä vielä halua mitään sivutehtävää tehdä. Joo, seuraava oppitunti. Revelio. Haha. Ja se oli tuolla jossain ylhäällä. Enköhän mä nyt oikeaan suuntaan? Ehkä menen. Vielä ylös. Mutta... Revelio. Haha. Mä näin. Vedetään nyt sit kaikki vessat. Ollaan kilttejä. Hei, miksi toi ei aukea? Ei tossa oo edes vessaa. Hä? Ahaa, mites täältä löytyy? Tää myrkkyä. Okei, ei mitään. Revelio. Ei täällä ole mitään muuta. Okei. Tuolla on... Ei kun toi on varmaan tommonen fästi. Vai? No. Nyt mä menen väärään suuntaan. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Joo. Some of us don't necessarily want him to go back to Oh, joo. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands.
Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree, So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Miksi aina minä aloitan ekana? Oh. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them. Excellent control there. Sehän meni hyvin. Ei voi niinku enää paremmin mennä. Hei. Onko se sit niinku seuraava palla? Okei. No, ei toi nyt niin vaikeeta olla. Ei, toi meni ihan surkeesti. Okei, no toi viimeinen pitää tulla 50. Pakko. Voiko toi pallo lentää niinku yli ton? No sen näkee kohta. Splendid! Come on! Eli 40. Hei. Paljon mä sain pisteen. Very good. Points to Ravenclaw. 80 There's plus certainly no 50. sport in playing without some 130. friendly competition. Miss Riittääkö voittaa? Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the Ei kun mitä, ei toi ollut edes. and Miss Onai, you are Mä nyt playing otin red. vähän liian tosissaan. Yes, Toi oli vaan harjoitusta. No, aloita. Entäs mä vahingossa otan ton pallon? Ei mut itse. That is how it's done. Miten niinku? Toi on 30. Aha, mun pitää ei kun Hä? Ei. Oi itse. Ei. Do not Mä think I haluan will start going easy on you now. tohon. Yes. Noin se menee. Noin se tehdään. There we go. Come on, nyt on pakko mennä tää niinku nappiin. Toi ukko on tiellä. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Don't lose your composure. Hitsi, mä hävisin. Mitä tolla? Yes! En mä voi voittaa. Hei, uusi yritys. Ui hitsi, en mä voi voittaa. You are doing quite well.
Onni. Okei, eli liian kovaa. No. Mä en suostu tämmöiseen, mä haluan uusinta. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. Vauhtia. Tee jo I'll juttus. Enough chatter. Focus voi. now. You Eikö will mitään? need it. This round settles it all. Oi hitse. Tää on vaikeet. En halua tohon, mä haluan tohon. Onko toi nyt 50 vai 30? Mä tiedän 30. Teen niin. Miten mä voin saada mun elämän kevät? Noni, yes. Quite impressive. Watch this. No niin, ja sit toi mun viimeinen pallo. Oikeastaan mähän on jo voittanut, no, mutta ei sillä ole mitään väliä. Okei, no ootas nyt. Do not think I will start with easier than now. Mä voitin, yes. Splendid! Yeah. No, mut mä en voittanut sitä Very good, helpompaa. both of you. Well done. Ei pistä. Mä olisin halunnut voittaa sen helpomman. Toi oli kyllä vaikeampi, mutta mä voitin silti. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. Mä To put it luulen, että lightly, seuraavalla I videolla remember how I felt when I first mä arrived. ehkä teen sen I transferred here from Wagadu yhden just before my fourth year. sivutehtävänä. My mother received an offer to teach Sitten divination yritän here. tuolta linnasta Before I kerran left, noit we had left Uganda lentäviä and were sivuja, halfway mutta mä around the voin. world at a new school in a new country. Mut ehkä storia mä en ihan seuraavalla videolla eteenpäin, tai en mä tiedä. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one.
You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Näin. Complete. No niin, ihan saanut leveliä. Mitäs sitten? Mitäs mulla on täällä? Joo, ja kysymysmerkki. Ei mulla ole mitään muuta kuin tämä. Ei näin mä ole. Oho. Mä en tiedä, kai mä menen. Ootas hetki. Tuskin meni vaan vähän yli puoli tuntia. Kyllä mä nyt jotain teen tässä hetken aikaa. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Revelio. Tuolla on jotain. Okei, tässä on vaikka huoneessa ei ole mitään.
Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Revelio. Voinko mä tohon? Häh? Miten? Ei ku... Ups. Siis näin. Ei toimi. Ei, okei. Miksi sä mulko? Okei, ja sitten... Ei voi. Ei voi tehdä mitään. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves? Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oi hitsi, taas pitää avaa tuon Don't say kuvaa. my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling Telling lies. lies, Peeves. It was Albert Boot. Kakkonen on pässi. Tai siis tommonen... Bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Joo, Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you'll be, Neljä. but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all Seisko. Mikä on detention. seisko? And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Revelio. Okei. Oliks täällä noit? Siinä lentävä sivu. Okei, mitä tohon nyt piti? Se oli toi 4. Ja mut... Hei. Mihin se meni? Mihin se sivu meni? Siinä. Miksi toi lentää niin nopsaa? Mä usuin. Bruh, mä odotan, että se tulee tuohon. Mikä olisi hyvä kohta, mistä mä nappaan? Näin. Mä osuin. Okei, ei tossa tarvi edes tähtää. Mä luulin, että tossa pitää tähtää, niin se meni vähän hankalaksi. Okei. Ja mä tarvittais kukkua. Mut hei. Transfiguration requires... Mites täällä on? Revelio. Tuohon piti tehdä... Otas nyt.
Revelio. Minne mä oon oikein matkalla? Revelio. How nice to see you, my young friend. Revelio. Mitäs täällä on? Onko täällä mitään? Ja en jaksa lukea. En nyt. Revelio. Apua, mitä täällä on? Hogwarts hasn't been the same. Rahaa. Revelio. Hä? No. Lumos. Kaukoputki. Tai mikä ihme onko? Ja sit tuossa näkyy 2 tommosta. Hetkonen. Tuo on niinku jossain ikkunan luona. Olisiko tuo ylhäällä? Haha. No sitten takaisin. Ei, mutta tässä ei kato nyt näy. Ehkä se oli vaan toi ensimmäinen tämmönen, kun näkyi, että miten tämmöset niinku tehdään. No mutta, oliks tuolla ylhäällä nyt jotain vielä? Mä en haluais tulla tänne uudestaan. Revelio.
kessalla käytävä vaan. Revelio. Kyllä. Semmonen paikka. Tai semmonen torni. Hei. Okei, ei tulla voi mitään tehdä. Revelio. Ei oo mitään, ei mitään. Mistä mä tulin tänne? Täältä. Täältähän minä tulin. Joo. Revelio. Miten paljon mun pitää mennä alaspäin? Noin, nyt mä oon täällä. Täällä taas. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Come in and out of Hogwarts every day. Minä mun pitäis niinku mennä. Ei, tää oli tää luokkahuone. Mikäs toi merkki on? Revelio. Ei tuolla. I've always said that travel broadens the mind. Onks tos? Alas. Miten mä pääsen alas? Mä haluun alas. Revelio. Kyllä, tuolla on peili. Miten mä sinne pääsen? Onko se nyt tässä kerroksessa? Voi vielä alemmas.
Mut miten mä en oo nähnyt tätä aikaisemmin? Lumos. Kaksi patsasta tai kaksi pylvästä. Taustalla näkyy taulu ja sitten siinä on tommonen korkea ikkuna. Okei. Mielestäni tommonen oli tuolla ylhäällä. Siis ei tää kerros, mut vähän ylemmäs. Olisiko se ollut vähän niinku... Onko se vielä yksi ylös? Ei, onko se vielä ylemmäs? Onko se täällä? Ei se näin kirkkaas huoneessa. On vielä ylemmäs. Ei, tää ei oo hauskaa. Missä toi on? Sharp was in a mood the other day. Onko se sittenkin täällä? Ois pitänyt ottaa kuva. No, mä olin just täällä. Come on. Missä toi on? Täällä? Off on another adventure, are we? Ei. Oikeesti. En jaksa etsiä kohta. Ei se näin kaukana ollut. Tai voi olla. Kun ihmettelen, miksi mä oon täällä valonkaan. No siksi, että mä löytäisin ton. Se ei voi olla alhaalla. Eikä täällä. Onko se siitä alaspäin? Vielä alas. Oisko se? 5 minuuttia. 2 tolppaa tai semmoista ja... Ei oikeesti, mä en löydä tota. Voiko se olla näin kaukana? No on. Ei se oo tää. Se oli vähän tän näköinen, mut... No, en mä löytänyt tota. Se nyt ärsyttää. Ei tommonen. Se on niinku tämmönen ikkuna. Vähän niinku... Wait.
Vitsi, mun maha kurisee. No. What are you up to now? Mä etsin. My older sister's taught me everything I need to know. Nyt mä en edes löydä missä se... Ihme taulu tai se edes oli. Voi Samperi. Tuolla. Ei, onko se muka toi? Ei. Mä oon ihan eksynyt nyt. Okei, no ehkä se ei haittaa tää video muutenkin lopuillaan. Oisko se niinku oikeesti ollut joku tää? Lumos. Ei täällä mitään perhosta oo. Ootas nyt missä se... Se huone. Oliko se täällä? Niin se mun... Oliko se edes täällä? Okei. Ehkä mä... Ootas nyt. Lumos. Missä toi on? No. Oh no. Mä en kerki tätä tällä videolla. Se oli... How nice to see you, my young friend. Alas vai ylös? Mun mielestä alas. Se oli... Oisko se ollut tää huone? Joo, jes. Mä en edes oo toi ollut edes kaukana. Jes. Kerkesin. Kerkesin hipponappaa. Mä kiertelen ympäri linnaa ja Okei, mulla on minuutti aikaa. No siis mä luulen, että mä teen... Mulla tuli... Vai jatkaisinko mä vaan storya? En nyt vähän. Ei, kyllä mä teen. Joo. Onks toi nyt merkattu? Äkkiä nyt. Joo. Noin. Ensi videolla mä katon tarkemmin noit juttuja, mitä mulla on tossa mapissa, mutta oli kivaa ja ensi kertaan. Moi moi!